Okei. Kiitos ennen kaikkea äidilleni siitä, että mä sain tämän kutsun tulla tänne puhumaan teille tästä todella kiinnostavasta aiheesta, mikä on mulle siis erittäin tärkeä. Mun nimi on Felix Leminen. Mä olen yrittäjä opetusteknologia-alalla ja mä olen myös Opus Dein supernumeraari. Opus Dei niille, jotka ei tiedä sitä, niin siis on kirkon tämmöinen järjestö, joka ennen kaikkea painottaa nimenomaan sitä arjen pyhittämistä. Ja tämä on kuitenkin semmoinen aihe, joka koskettaa meitä kaikkia, koska me kaikki kuitenkin eletään arjessa tavalla tai toisella. Ja se on siinä mielessä tosi kiinnostava aihe, että mitä oikeastaan siis, jos mietitään, että kun me tullaan kirkkoon ja me lähdetään kirkosta pois, niin onko pelkästään niin kuin se pyhä siellä vähän niin kuin kirkossa, vai onko se myös sitten myös, kun me astutaan kirkon ovien ulkopuolelle? Niin tästä aiheesta keskustellaan. Koska mä en halua, että tämä on monologi, vaan mä haluan, että tämä on ennen kaikkea siis dialogi. Mä haluan oppia myös teiltä. Ja mun mielestä se on aina kiinnostavampaa keskustella kaikkien kanssa. Niin, miltä usko näyttää teidän arjessa tällä hetkellä? Haluaako joku jakaa joitain ajatuksia, että mitä se tarkoittaa teille? Ehkä joku varmaan rukoilee sen aamuisin. Joo, ole hyvä. Se on niin kuin suoja. Sano vielä kerran. Se on niin kuin suoja. Suoja, kyllä. Joo. Ihan taivassa. Joo. Tuleeko muita asioita mieleen? Siis ihan todella arkisia asioita. Ruokarukous, tai aamurukous, tai raamatun lukeminen, tai teot. Jos mä kysyn mun äitiltä. No siis just kaikkeen noita, mutta niinku, siis noiden lisäksi niinku se, että miten haluaa kohdata ihmisiä, että niinku, millä asenteella, että haluaa niinku rakastaa. Kyllä, miten ihmisiä kohdataan rakkauden teolla, se on erittäin tärkeä. Joo. Mun omassa arjessa siis, ennen kaikkea se siis jokaisen ihmisen omassa tilanteessa, niin se uskon harjoittaminen muokkautuu sen oman ihmisen henkilökohtaisen elämän mukaan. Mun tilanteessa mä käyn päivittäin messussa, mutta se kuuluu mun kutsumukseen. Myös siihen liittyy aamurukoukset, iltarukoukset, ruusukko ja näin päin pois. Ja nämä on vaan siis joitain keinoja harjoittaa uskoa arjessa. Ainakin kun mä itse pohdin tätä kysymystä, että niin kun uskon harjoittaminen arjessa, niin varmaan niin kuin sillä ehkä kaikista suurimmalle osalle maallikkoja ja ihmisiä ylipäänsä kristittyjä, niin se näyttäytyy varmaan niin kuin aamurukouksena. Ehkä joku lukee vähän raamattua aamuisin ennen kuin lähtee töihin. Sitten varmaan ruokarukousten yhteydessä voi sanoa lyhyen kiitoksen joko ääneen tai sitten hiljaisesti. Jotkut saattaa käydä sunnuntaisin messussa, jotkut ehkä myös jopa viikon muinakin päivinä. Se on hieno tapa. Mitäs muuta? Sitten tosiaan myös niin kuin nämä rakkauden teot on niin kuin todella keskeinen osa sitä. Mitäs muuta? Autetaan muita ihmisiä. Iltarukous. Ehkä jotkut rukoilee perheen kesken yhdessä. Tämmöisiä asioita. Katsotaan. Mä haluaisin ottaa semmoisen yhden pyhimyksen esimerkin, mistä mä oon itse pitänyt, eli siis pyhän Avilan Teresa, joka eli keskiajalla. Hän oli siis karmeliitta-sisar ja hän todella vaikutti kirkossa siihen aikaan hyvin paljon. Ja hän oli siis pyhittänyt kokonaan elämänsä Jumalalle kutsumuksessaan. Ja vaikka siis nimenomaan hän käytti paljon aikaa rukouksessa ja eli luostarissa ja näin, niin on yksi tämmöinen sitaatti, mistä mä pidän. Herra kulkee myös patojen keskellä. Eli tämä on siis hänen kirjastaan Täydellisyyden tie. Ja uusi käännös tästä niin siis menee jotakuinkin niin, että
jos et löydä Jumalaa patojen keskeltä, niin et löydä häntä mistään muualtakaan. Eli siis Jumala nimenomaan, mun käsittääkseni, mitä hän tahtoi sanoa, on, että niinkin arkisissa asioissa kuin patojen putsaaminen ja hoitaminen, niin sekin on tapa harjoittaa uskoa. Niin, ei ole niin kuin vaan se, että kun tullaan kirkkoon, että se on se ainut tapa, vaan nimenomaan myös kun mennään arjen keskellä, vaikka olisi nunna ja joutuu hoitamaan niin kuin keittiöasiat kuntoon, niin sekin on uskon harjoittamista. Ja ehkä nimenomaan tähän liittyen, niin tämä Raamatun kohta puhuu siitä erityisen hyvin, eli syöttepä siis tai joitte tai teettepä mitä tahansa, tehkää kaikki Jumalan kunniaksi. Niin mun mielestä niin tämä Raamatun kohta nimenomaan silleen käsittää kaikki ikään kuin asiat, mitä ihminen voi tehdä. Siis teettepä mitä tahansa, niin tehkää kaikki Jumalan kunniaksi. Mulle tulee tästä vielä mieleen kirkon toinen, siis Vatikaanin toinen kirkolliskokous. Mä vähän avaan tätä, eli siis ennen Vatikaanin toista kirkolliskokousta, niin kirkossa oli elänyt vähän semmoinen käsitys siitä, että jos ihminen haluaa pyhittää oman elämänsä ja nimenomaan vahvasti pyrkiä pyhyyteen, niin sitten kuuluu ikään kuin kokonaan omistautua, tai siis omistaa oman elämänsä niin kuin kirkolliseen elämään siinä mielessä, että susta täytyy tulla joko pappi tai nunna ja näin, ja se on todella hyvää, mutta sitten vähän niin kuin kaikki maallikot ikään kuin jäi sen ulkopuolelle, vaikka toi äskeinen äskeinen Raamatun lause, jonka mä näytin, niin on ollut yhä pätevä siis koko kirkkohistorian ajan, mutta toinen kirkolliskokous halusi nimenomaan niin kuin tuoda sen esille, että pyhyyden kutsu koskee niin pyhitettyyn elämään kutsuttuja ihmisiä kuin myös maallikkoja. Eli siis tässä lukee Herra Jeesus, jumalallinen mestari ja kaiken täydellisyyden esikuva, saarnasi pyhyyttä elämästä, jonka hän itse sekä aloittaa että saattaa täydelliseksi kaikille ja jokaiselle opetuslapsistaan, olivatpa he missä asemassa tahansa. Olkaa siis täydellisiä niin kuin teidän taivaallinen isänne on täydellinen. Ja sitten vielä se jatkuu. Kaikissa elämäntiloissa ja tehtävissä on yksi pyhyys, jota viljelevät kaikki ne, joita Jumalan henki ohjaa. Avioliitossa ja perhe-elämässä elävät kristityt, työntekijät, kaikki Kristukseen uskovat kasvavat pyhyydessä päivittäin juuri elämän olosuhteittensa, tehtäviensä ja tilanteidensa kautta. Näin. Tämä oli tosiaan siis todella mullistava ajatus kirkossa, koska juuri näistä syistä, mitä mä äsken mainitsin. Eli pyhyyden kutsu kuuluu kaikille. Katsotaan. Mä haluaisin tässä kohtaa ikään kuin mainita jotain näistä ikään kuin hyvin arkisista uskon harjoittamisen muodoista, jos sanotaan näin. 3 vuotta sitten mä olin matkalla Hongkongiin ja tää oli vielä korona-aikaa. Ja tää oli mulle tosi jännittävä aika, koska mä olin silloin lähdössä ensimmäistä kertaa niin kuin pitkäksi aikaa ulkomaille yksin. Mä olin siis 2013 mennyt vaihtoon Saksaan lukioikäisenä. Se oli ensimmäinen mun niin kuin asumisaika pitkän aikaa ulkomailla. Sitten 2019 mä lähdin Manner-Kiinaan. Mä asuin siellä 5 vuotta. Ja sitten vielä 2022 mä halusin vielä mennä opiskelemaan Hongkongiin. Niin Manner-Kiina oli vielä tuolloin suljettu, joten mun ykkösvaihtoehto vähän niin kuin sitten jäi pois pelistä. Mutta koska Hongkong oli jo avautunut, niin sitten mulle tuli semmoinen olo, että mä haluaisin vielä mennä ja asua siellä. Ne järjestelyt oli ihan niin kuin, aasialaiset on hyvin niin kuin tarkkoja, jopa neuroottisia kaiken asioiden suhteen, jotka käsittää niin kuin nimenomaan niin kuin terveyttä. Joten kun mä halusin mennä Hongkongiin korona-aikana, niin mulla piti olla kaikki rokotteet, piti olla viisumi
piti olla semmoinen QR-koodi niistä koronarokotteista. Mulla piti olla varaus semmoiseen niin kuin koronaspesifiin hotelliin, jossa mä pystyin olemaan karanteenissa. Ja sitten siihen vielä liittyy ehkä joku muu asia, mutta siis oli ihan hirveästi asioita, mitä piti ottaa huomioon, jotta mä varmasti pääsin Hongkongiin. Ja koska oli niin monta asiaa huomioitavana ja mä olin yksin matkassa, niin erityisesti niin kuin tämän matkan aikana mä usein turvauduin mun suojelusenkelin, rukoilin häntä, että hän varmasti niin kuin varilisi monet asiat, ja monessa tilanteessa siis, että mä ehtisin siihen ja siihen lentoon, siihen ja siihen bussiin ja löytäisin sen ja sen osoitteen. Ja niin kuin, se oli ällistyttävää, miten niin kuin kaikki nämä asiat sitten hoitu. No sitten oli karanteeni 3 yötä hotellissa, joten mä päätin myös seurata messuja sitten etälähetyksen kautta. Ja sitten lopulta mä pääsin sieltä pois karanteenista ja pääsin aloittamaan mun opinnot ja elämän Hongkongissa, joka oli yksi mun elämän parhaimmista vuosista ehdottomasti. Ja totta kai sain siellä myös paljon apua. Tässä on Arthur, joka heti mun karanteenin jälkeen otti mut vastaan ja sitten auttoi mua vähän niin pääsemään siellä käyntiin. Ja hän on myös Opus Dei-jäsen Hongkongissa, niin hänestä oli todella iso apu. Joo. Mutta siis niin kuin tämän esimerkin kautta mä vaan halusin tuoda ikään kuin sitä esille, että niin kuin todella arkisissa tehtävissä, että jos meinaa myöhästyä vaikka bussista, jonne on todellakin pakko ehtiä, varmasti joka ikiseen bussiin meidän täytyykin ehtiä, mutta joihinkin täytyy ehtiä erityisen nopeasti. Ja siinäkin tilanteessa voi rukoilla, että hei, että pyhä suojelushenkilö, että pidättele vaikka sitä bussikuskia vähän tai anna jonkun muun tulla sinne, että se just niin pidättelee sitä bussia riittävän hyvin ja riittävän pitkään. Ja siis ainakin mä oon huomannut joka ikisessä tilanteessa, että no, se tilanne on oikeastaan sitten mennyt just niin kuin mä oon pyytänytkin. Ja sen ei tarvii olla aina niin iso asia, että se voi olla näinkin normaali ja arkinen asia. Niin, tosiaan kaikki ovat kutsuttu pyhyyteen. Joo. No, nyt kun me ollaan puhuttu tosiaan niin kuin ensinnäkin siitä, että kaikki on tosiaan kutsuttu pyhyyteen, että se ei pelkästään rajoitu pappeihin ja nunniin ja munkkeihin, vaan se todellakin koskee kaikkia ihmisiä, niin ehkä joillekin se ikään kuin se, että pyhyyden tavoittelu konkreettisesti, niin kuin nimenomaan just mun elämässä, niin onko se mahdollista? Siis onko se mahdollista, että nimenomaan musta voisi tulla pyhimys? Niin joillekin ihmisille se saattaa niin kuin näyttäytyä siltä, että ne pyhimykset, josta vaikka voidaan lukea Raamatussa tai sitten muutenkin kirkkohistoriasta, niin se voi tuntua semmoiselta vähän niin kuin tavoittamattomalta standardilta. Että joo, se on hieno ajatus ja näin päin pois, mutta en mä pysty siihen, että mulla on, riippuu elämäntilanteesta, koska mä oon opiskelija, että mä oon vaan tavallinen opiskelija, tai sitten, että mä oon lukiolainen, tai mulla on niin ja niin monta lasta hoidettavana, tai sitten, että että mä oon jo eläkkeellä, enkä ehkä nyt on vähän liian myöhäistä aloittaa. Mutta se ei pidä paikkaansa, että se voi aloittaa nimenomaan just siitä hetkestä, missä itse on. Ja mä ajattelin ehkä siihen niin kuin näyttää tai nostaa esille muutamia pyhimyksiä, tai ei välttämättä vielä edes pyhimyksiä, mutta kuitenkin tämmöisiä esimerkkejä ihan modernista historiasta, henkilöistä, jotka on autuaita tai Jumalan palvelijoita tai jopa pyhimyksiä, jotka niin kuin mun mielestä näyttää silleen hyvin heidän esimerkillään, että se on niin kuin joka ikisessä elämäntilanteessa mahdollista. Niin tässä on tosiaan Autuas Guadalupe Ortiz, eli hän oli
espanjalainen kemian professori. Hän oli myös Opus Dein jäsen, maallikko. Ja hän tosiaan eli Espanjassa. Hän opiskeli kemiaa ja sitten opiskelujen aikana niin sitten päätti omistaa kokonaan elämänsä Jumalalle naimattomana. Opus Deissa on myös tämmöinenkin kutsumus. Ja hän sitten kuitenkin jatkoi niitä kemian opintojaan ja hän suoritti myös väitöskirjan. Ja hänestä tuli sitten kemian professori Espanjassa Navarran yliopistossa. Hän myös meni Meksikoon ja siellä hän sitten avasi ensimmäisen Opus Dein naisten keskuksen ja sitten sieltä sitten muutti takaisin Espanjaan. Ja hän oli todella iloinen koko ajan, valmis auttamaan ja näin päin pois. Hän teki isoja asioita, mutta kuitenkin sille eli sitä arkea hyvin normaalisti. Hänkin väsyi hyvin usein ja niin kuin siitäkin on kirjoitettu, että joinakin aikoina kun se työ mitä hän teki oli erityisen vaativaa, niin sitten hän vaan vähän niin kuin sille puhui vaan itsekseen ja sanoi, että mä en enää jaksa, että mä en enää kerta kaikkiaan jaksa. Mutta sitten kun hän huomasi, että joku tuli siihen, niin sitten hän jotenkin sille ryhdistäytyi ja sitten laittoi sen syrjään. Mutta joo, hänellä on todella kaunis elämäntarina. Sitten, no ei niin moderni, mutta kuitenkin yksi myös erityinen esimerkki on Pyhä Thomas More. Hän oli tosiaan kuningas Henrik VIII oikea käsi. Ja hän oli myös perheenisä, hänellä taisi olla 3 tytärtä. Ja hän myös kirjoitti paljon ja toimi siinä hänen virassaan lakimiehenä todella ahkerasti. Hän myös kirjoitti paljon, mutta samalla vaikka hänellä oli siis niin kuin perhe ja todella iso vastuu Englannissa, niin kuitenkin hänellä oli paljon aikaa myös rukoukselle ja raamatuluvulle ja näin päin pois. Että, tämmöisessäkin tilanteessa, jos on jonkinlainen valtion pää, niin kuitenkin voi löytyä aikaa sille uskon harjoittamiselle. Joo. Sitten vielä tässä on Paquita ja Thomas Alvira, eli he olivat espanjalainen aviopari 1900-luvulla ja he siis tosiaan myös elivät avioliitossa. Thomas oli myös itse asiassa kemian professori ja sitten Paquita eli kotona kotiäitinä. Heillä oli 9 lasta ja he pyrkivät vaan siihen, että niin kuin tehdään perhe-elämästä todella niin kuin iloista ja pyhää. Mutta oikeastaan niin kuin ehkä mun mielestä se sana iloisuus on se kaikista tärkein asia siinä, että kaikki ne kuvat, mitä mä näen heistä, niin on aina jotenkin silleen iloisia, että he aina hymyilee siinä ja on jotenkin silleen todella täynnä elämää. Joo. Ja sitten vielä hän on näkynyt paljon nyt viime aikoina uutisissa, eli siis Karlo Acutis, kyllä, joo, Pyhä Karlo Acutis. Eli hän on ensimmäinen milleniaalipyhimys. Hän mun tietääkseni hän on mua vähän nuorempi. Niin, joo, se on mulle jotenkin erityisen innostavaa, että jopa niin kuin mun ikäinen henkilö on jo julistettu pyhäksi. Niin, hän oli tosiaan tämmönen nuori teini poika Italiasta, joka siis tykkäsi ennen kaikkea auttaa ihmisiä. Hänellä oli tosi suuri hartaus Pyhää Eukaristiaan kohtaan. Hänet tunnettiin myös siitä, että hän koodasi ja hän teki nettisivun ennen kaikkea katolisille pyhimyksille, jossa hän halusi pitää nimenomaan siis kirjaa heidän elämästä ja ihmeistä, jos mä oon ymmärtänyt oikein.
Ja hän tosiaan kuoli nuorena, mutta kaikki ne videot ja dokumentit, mitä mä oon hänestä, mihin mä oon perehtynyt, niin kertoo nimenomaan siitä, että hän oli todella iloinen ja niin kuin täynnä elämää. Ja niin kuin se hänen hartaus Pyhää Eukaristian kohtaa hänen omien sanojensa mukaan oli niin kuin se hänen oma lähde siihen, siihen hänen uskoonsa. Joo, jotenkin tästä kuvasta tulee myös semmoinen iloinen, lämmin henki esiin. Joo. Mulle tuli mieleen kysyä semmoista, että onko teillä joku tietty pyhimys mielessä, jota te vähän niin kuin, tai joku Raamatun henkilö, josta te yleensä ammennatte niin kuin jotain teidän omaan arkeen. Olisi kiinnostavaa kuulla. Ei ole sanossa. Voitko kysyä sulta asta? No ehkä montakin. Joo. No mun oma suojeluspyhimys on Pyhä Veronika. Hänestä on hyvin vähän niukasti ehkä semmoista tietoa, mutta se on hyvin koskettavaa. Se hänen tapansa kohdata, auttaa hädässä olevaa. Mut ehkä just eri aikoina eri lailla, mutta ehkä nyt kun on lukenut Paavalin kirjeitä, niin tietyllä tavalla Paavalin elämä on hyvin, toki hän on hyvin suuri henkilö muutenkin kristityille, mutta jotenkin se, että hän sen kääntymyksen jälkeen, mitä Jumalan armosta hän sai aikaan, mihin hän sitoutui, hänelle se, mitä kaikkea hän kärsi siinä ja kuinka uskollisena hän pysyy, niin se on jotenkin vaan niin puhuttelevaa aina. Kyllä. Että kaikista niistä mahdottomista vaikeuksista huolimatta. Just näin. Joo, Pyhästä Paavalista mullekin tuli mieleen, että jotenkin sillään, jos ajatellaan tosiaan, että Pyhä Paavali vainos kristittyjä ja sitten hän kääntyi ja sitten rupesikin levittämään evankeliumia, niin ehkä niin kuin silleen mulle on myös auttanut paljon se ajatus siitä, että jokaisessa ihmisessä, joka vaikuttaa olevan tosi kaukana Jumalasta ja silleen, ehkä silleen niin kuin luonnollinen reaktio olisi se, että toi on nyt tommonen, että mä nyt vähän niin kuin jätän, tai siis toivoton tapaus, että mä nyt vaan elän tätä mun omaa elämää ja annan hänen elää omaa elämää. Mutta sitten kuitenkin niin kuin näkee joka ikisessä ihmisessä myös sen niin kuin Paavalin ikään kuin hänessä, että hänkin pystyy myös niin kuin kääntyä ja tulla myös pyhäksi, niin kuin jopa suureksikin pyhäksi, ei sitä koskaan tiedä, niin hyvin silleen niin kuin vaikka työpaikalla joku kollega voi olla haastava tai joku ihminen ei ole vaan erityisen kiinnostava tai silleen, niin sitten kuitenkin pyrkii siihen rakkauden tekoon, että auttaa häntä etenemään siinä pyhyyden tiellä, miten itse parhaaksi pystyykin. Joo. Entäs Ijun, voiko mä kysyä sulta, tuleeko sulla? Suomen kielen tosi huono. Ei pysty keskustelemaan. Mä ymmärrän hyvin, mutta tosi vaikea puhua. No. Mä näin, jos lue mikä tämä Carlo Acus, hänen äiti kirjoittaa kirjaa The Secret of her son. It's very touched. But their family actually, from their mother's side and the father's side, they have two saints. Oh. Yeah, they are saints, like the sukulaisia. They have saints, two saints in their family. Wow. So I think because the mother said that this kind of grace to the boy, it's like their generation grace. Never be cutted. So which is like the love, helping people with a merciful heart. It's like it's blood, like
all the time in their family generation. So in the book, and she talk about their own grandma, papa, father, grandmother, they all be very holy. Even they some is not the saints, really a Catholic, but they all the time helping the local, bishop, saving in the wartime, saving a lot of Jewish people from suffering from the war in their family. So I think this can sometimes we think about the daily life, many grace. I think you get free. It's a free gift from God. Why it can be like a saint? But I was very touched. It means the mother said my son didn't do any special things. All the small things. For example, he said in the book, he saw some older people which live in the neighborhood, to the supermarket, and Carol said, "Mother, you go home. I help my neighbor carry the food bags, to home, not doing the very small things." And he said everybody you can do also to be sent to be holy life. I think from the little things, any things, not particularly you have to be a morning prayer. I think you can live it with any moment as prayers. If you see your eyes through Jesus' eye to see the word, you can always see your eye is focused on the poor people which need help. Your eye always ready to help, and that kind of be ready. You can be living very holy and sad, So I think that's not have to do something, just automatically coming. If you are always think Jesus living on you, and your eye, you use Jesus' love to see your friends, your neighbors, whatever, your workplace, So it's grace, the power of the Holy Spirit. I think which if you have super close relationship with Jesus, and that can come to automatically the love will pour out. It's not I have a what to do something. I'm feeling it. So that's why I was thinking from the whole book, it means how be united with the Ukraine is how important with the color all the same, because there's because he was so concentrated about pray for our different, from a Catholic Church or Lutheran or the Orthodox, how we will be united, come in one. So he said if all the Orthodox or other, the problem that they are studying so much about the Bibles, theological, but they forget to be united with our Eucharist, and with Jesus. He said without united in one in Jesus, that's a priority thing. That's what I think is very correct, because once you be in one with Jesus, so you are living like Jesus. Then we are in the Holy Land, already in heaven. Yeah. So I thought the daily life, first how to live it out. It's first to everybody to be more deep relationship, personal with Jesus. When He is shining on you, everything is easy life, right? So that's what I think. Muakin inspiroi justiin Karlo Kottisi, kun hän keräsi niitä ihmeitä ja tavallaan, että miten niin nuorena sai niin paljon aikaiseksi. Mutta sit mulla ei ole mitään niinku tiettyä pyhää tai jotakin, mistä niinku hakisi tämmöistä inspiraatiota. Mutta sitten jos tulee vastaan, saattaa tulla ihmisiä vastaan tai kuulee puhujia, pappeja, josta näkyy se uskomisen ilo, he elää siitä ja tuo sitä niin kuin esille, niin heistä jotenkin, kun heitä näkee ja kohtaa, niin sitten. Ja justiin tavalliset kanssaihmiset. Että
Now, when I also wanted to say, like before, you know, for me, like a pilgrimage, wow, I have to go very far away, you know. So it means like looking for very exciting for looking for famous place, you know. Try to travel a lot, like far away, like in the like more the holy places, in, you know, very famous saints, you know, city or church. But now recently, these years, I suddenly noticed when you look of close people, you're in your church, your neighbor, or the Catholic people, there are so many. It's you see you can learning like you really touched and how can they do? And actually they live like a saint, like close to our daily life. For example, I really want to say one person. It's already 91 years old. It's living in the same building in China with my mother's apartment. 91 years old. So my mother, they living together in the same apartment and go to church, maybe walking about 10 minutes. They every day go. So I through my mother, I know this old lady. So then I was just thinking, oh, it's like a saint living. She's like a saint, like a so holy life. And she told me all the stories when she was young, you know, like 5 or 6 years old, already grandmother like go to the like China Catholic mass. And that time even not allowed to have rosary. And you know, they were secret in the village, have all the mass, and they said that you can't show the rosary and just some kind of stick, you know, they make a 10 stick, then you continue, you know, do the rosary. And so like she told me she remember all the memories like from them. But now like the whole family, he has 5 kids, yes, it's a big family. And then everybody's living all service for the church. One daughter is after retired, not take care of father's life, you know. Fathers do the food for the fathers, you know, like just like a normal life taking care, which working in, you know, our fathers in the church. Then the one another daughter, he go to go to all the this kind all the house to tell who is Jesus, you believe in Jesus or this kind. He can every year like number 1 like you can get very much. She always go to those poorest place, go to helping and go to tell like every year maybe 20-30 people just go to what was this like come to ask to come to church. So and then I said no. I said Mom, I called the older mama. I said no. I said I was like Mama. So what you do when your old daughters, you know, then the son was super successful in the business. You know, I said, how can be so so successful? Then she told me that everything is through her prayers. He said every son got the business problems, and he got like pray for the like then was the miracle like happening that the order come automatically, you know. And then the one daughter got like a cancer, like a doctor said it's cancer. They pray rosary, million rosary. Then they found out that the cancer was disappeared. So all the miracles happen in their family. They, you know what, and her life is 91 years old because he's 8th floor. I'm living in the 5th floor, but we're on 3 like by the elevator. I always go to check, you know, the mother's home. I want to learn, you know, what you are doing. I said, you know, I pray rosary average every day 150. Oh, wow. He said, I said, I can't sleep. He said, why are you worried about the sleeping problem? If you can't sleep, just take the rosary pray. Then I want to sleep. So he's average 150 rosary per every day. Then every afternoon at 3 to 4 o'clock adoration at home. Because he's 91 already.
So then only one time mass, and every time go to mass, he said, I'm so blessed, I still can be go to mass. My life is counting less. Maybe this is my last time. So how much is cherished can go to the mass. And then she told me, I just so pity so many people don't know the mass important. I said, why you think the mass is important? Then he said, you know, I saw Jesus. Yijun, there's many things yeah, you could I tell. was telling you. Sure, yes, I mean, this lady was like, you can't wait. We can continue discussing this very soon. Yes. So I just want to say, like normal people, you näin. see that like live very pure. Kyllä, just näin. Hyvä, tässä tuli. Ei, mutta kiitos. Mutta näin, tässä tuli joka tapauksessa siis niin kuin esille hienoja esimerkkejä siitä nimenomaan vaikka Karlo Akutiksen niin kuin näistä pienistä teoista. Tämä on mun viimeinen slaidi ja sitten voidaan jatkaa näitä keskusteluja, paljon keskusteltavaa. Tässä siis on mun mielestä tosi kaunis kuva nimenomaan siis Pyhän Perheen arjesta. Eli tässä on niin kuin Joosef ja nuori Jeesus teininä, joka oppi Joosefilta, kuinka nimenomaan tehdä tätä puusepän työtä. Ja jotenkin niin kuin nimenomaan tässä näkyy se arki, että tämä voisi olla niin kuin ihan mikä tahansa arkipäivä ja hyvin arkinen tilanne ja niin kuin samalla hyvin pyhä tilanne. Niin ja sitten voidaan ehkä niin kuin kuvitella, että neitsyt Maria on sitten varmasti niin kuin pitämässä huolta kodista. Ja tästä niin kuin mun mielestä voi aina ammentaa sitä, että mitä niin kuin arjessa miltä usko voi näyttää nimenomaan Pyhän Perheen kautta. Ja niin kuin täällä tulikin esille, niin ennen kaikkea ehkä se tärkein asia arjessa nimenomaan on se rukous. Eli että se elävä dialogi, keskustelu jatkuvasti luottamuksellisesti Jumalan kanssa on se kaiken sen pyhyyden ja uskon lähde. Niin jos mä niin kuin itse suosittelisin jotain uskon muotoa arjessa, niin se olisi niin kuin joka päivä aina varata se joku tietty hetki, vaikka niin kuin ihan vaan 5 minuuttia, edes niin kuin 3, niin siihen henkilökohtaiseen keskusteluun Jumalan kanssa vetäytyy vähäksi aikaa itsekseen ja sitten rukoilee ja käy sitä dialogia, niin sitten siitä tulee kaikki, mitä me tarvitaan. Siinä oli kaikki. Kiitos teille. Jatketaan mielellään näitä keskusteluja. Nyt kun on vielä teetä ja kahvia ja muutakin, niin jatketaan toki. Mutta kiitos teille.